Tää on yksi ensimmäinen video, minkä mä teen ilman, että mä editoin sitä tai teen edes thumbnailia. Mä vaan laitan siihen otsikon niin näin. Tänään me puhutaan vähän mun kanavasta ja mä haluan saada tän videon nopeasti nyt ulos, koska mä oon menossa nyt kuvaamaan yhden mun kaverin Tikstun kanssa videoa. Ja mä haluan tän videon nyt ulos, koska tässä on paljon ilmoitusta ja semmoista, minkä mä haluan just tänään sanoa teille. Elikkä mun kanava niin tulee vähän muuttumaan, elikkä mun nimi tulee muuttumaan. Se on edelleen PessiJR, mutta siitä vaan se, ei fontti, vaan se kirjainten koko niin kuin muuttuu. Eli P on nyt isolla, sitten I tulee pienillä kirjaimilla ja J isolla ja R pienillä. Siinä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten mä oon myös tehnyt uuden bannerin, minkä mä tein oikeastaan just äsken. Mä säädin sitä yli tunnin. Tuli ihan nätti. Tietokoneella se ei vaan niin nätti kuin kännykällä. Ja sitten thumbnaileihin, niin mulla tulee aina semmonen, kuten olette varmaan huomannut, niin täällä yläkulmassa semmonen valo tai semmonen, niin niitä on nyt tullut jo ainakin 4 videoa on tehnyt thumbnailin, laittanut semmoisen valon. Ja nyt jatkossa niin tulee around jokaiseen videoon, miksi mä puhuin enkkuun, en mä tiedä, mutta jokaiseen videoon tulee semmonen valo sieltä. Muutenkin mun kanava vähän muuttuu, eli joka viikko tulee nyt video, yksi video yhteen viikkoon. Nyt mulla on ollut silleen, että yksi video 4 päivään, mutta nyt se vaihtuu, koska mulla on ollut vähän niinku stressiä jopa siitä, että mä en oo kerennyt niinku tehdä silloin joka 4. päivä video. Eli vaikka jos mulla on ollut niinku supersisti video ja mä haluaisin tehdä sen niinku, se pitäisi olla vaikka 2 päivän päästä valmiina ja sitten mä tiedän, että mulla menee vaikka 4 päivää editoida se. Niin sitten mä oon tehnyt vaikka helpompia videoita, kuten mitä nyt täältä katsoo, niin setup-video, mitä on ollut nyt lähiaikana, niin setup-video. Sitten se summer bucket list. No se pitikin tehdä jossain vaiheessa. Sitten mä oon myös ottanut jotain vanhoja videoita, kuten tää yksi Q&A. Ja sitten toi to be continued, niin sekin oli reagointivideo aika nopea silleen tehdä. Ja nytten talvella, niin mun sisältö tulee olemaan oikeastaan aika paljon lätkää. Eli lätkäjuttuja tulee tosi paljon ja mä yritän panostaa niihin. Mä toivoisin, että kävisitte kattoon niitä. Eli mä yritän laittaa niihin panostusta, mutta ne on tämmösiä puhumisvideoita, mistä moni ei tykkää. Mutta jos joku ei tiedä, mitkä lätkäjutut on, niin se on sitä, että mä puhun mun omista peleistä. Sitten mä myös luultavasti, tää ei ole ihan vielä varmaa, mutta jos te oikeasti haluatte, tai tosi moni teistä haluaa ja tälleen, niin mä voisin tehdä semmosen kuukaussarjan, missä mä käyn aina, olisiko vaikka kerran viikossa, niin omatoimisella ei tietenkään reenes, mutta siis jäällä käyn ulkojäällä, sitten kun ulkojäät tulee. Ja sitten mä teen aina joka kuukausi yhtä juttua, eli vaikka joku kuukausi se saattaisi olla vaikka luistelua, joku kuukausi vetelyä ja joku kuukausi syöttämistä tai tämmöstä kiekohallintaa. Se voisi myös olla vaikka joka toinen viikko, että mä käyn vaikka 4 kertaa 2 viikkoon sitten pelailemassa siellä. Ja sitten mä en oikein vielä miettinyt tätä, mutta silleen se voisi mennä jotenkin silleen, että mä katsotaan sitten, että kuinka paljon mä pystyn kehittyä siinä sen vaikka 2 viikon aikana. Niin sitten katsotaan, että kuinka paljon mä olisin kehittynyt niin kuin vuoden aikana. Eli mä olisin vaikka 2 tuntia siellä, tekisin pelkästään sitä juttua, eli vaikka luistelu tämmöstä. Mun mielestä olisi ihan hauska, sitten mä editoisin siihen ihan mukavan näköiseksi. Tai semmoiseksi kivan näköiseksi videoksi. Ja ja tietenkin kuvaisin ne joka päivä, kun mä oon siellä. Ja videoita tulee kerran viikossa sen takia, että mulla on lätkäreinejä tosi paljon. Ja sitten mä haluun myös vaikka 1 tai 2 päivää semmosia lepopäiviä, kun mä en edes ajattele YouTubea yhtään millään lailla. Ja sitten koulu vie jonkin verran aikaa. Ja mä haluun mun videosta parempia. Eli nyt mä en oo tyytyväinen näihin videoihin, mitä mä oon tässä nyt vähän aikaa tehnyt. Eli tossa pääsin Nürburgring videolle. Siitä mä pidin 3 kuukauden, ei 3 kuukauden, olisiko ollut 3 tai 2 viikon tauon.
Ja tota noin, niin sit sen jälkeen mä julkaisin Habanero Crossbar Challenge-videon. Ja siihen Habanero Crossbar Challengeen ja 10 asiaa, mitä tehdään lomalla, niihin mä olin käyttänyt tosi paljon aikaa. Myös tohon viikonloppujypiläisenä lätkätut videoon, siihenkin tuli käytettyä aikaa paljon, koska ne grafiikat ja semmoista piti tehdä. Ja sitten kuitenkin, kun mä olin ne tehnyt, niin mulla ei enää ollutkaan aikaa, tai niin aikaa tehdä sitten enää yhtä niin kuin hyviä videoita. Ja kun mä tein sen tauon, niin mulla oli viikko aikaa väsätä noita kaikkia videoita. Ja nyt kun mä pian tästä videosta lähtien, tai tämän videon, kun tää video tulee, onks tänään keskiviikko, niin seuraavan viikon keskiviikkona tulisi uusi video. Ja silloin mulla olisi 1 tai 2 videoa valmiina. Ja ne olisi semmosia hyvin tehtyjä videoita. Ja sitten, jos mä pääsisin tätä tahtia jatkamaan, niin se olisi tosi hyvä mulle. Että mä pystyisin pitää jopa semmosia lepopäiviä, koska nyt kun mä oon tehnyt joka 4. päivä, niin mun on joka ikinen päivä, kun mä oon tullut koulusta, niin pitänyt laittaa ajatus YouTubeen siihen editoimiseen. Että kun mä oon kuitenkin halunnut tehdä niistä hyviä niistä videoista, mutta sit mulla ei ole ollut aikaa. Ja nyt jos mä tekisin joka viikko videon, niin silloin mulla taas olisi aikaa. Ja nyt myös kun mun kanava on kasvanut aika paljon, eli mulla tuli ton Suomen feikatuin reaktio videon jälkeen, mikä oli muuten Gringe video, niin sen jälkeen tuli yli 1000 video. Joten mä saatan tehdä semmosen videon, missä mä sanon vaikka jotain niinku tämmösiä tärkeitä faktoja, kuten vaikka ikä ja missä kaupungissa mä asun, eli tämmösen videon, ja sit se tulisi siihen etusivulle niinku näkyviin, ja siitä saisi niinku nää kaikki uudetkin, melkein yli 1000 tyyppiä ihmistä, ketkä mua tilaa, niin sais vähän niinku tietää, että minkälainen tyyppi mä oon ja minkälaisia videoita mä teen ja näin, mutta tota noin niin futisvideoita on kyllä vielä tulossa. Nyt on ollut vaan tosi kosteita ulkona. Eli märkää on, ruohikko on tosi märkä ja tälleen. Ja tota noin, niin sen takia mä en ole kerennyt tekemään oikein noita futisvideoita nytten. Ja futisvideo feed luultavasti sitten tulee Hulkon kanssa video, futisvideo seuraavaksi. Ja mä en tiedä, mä ehkä saan Henkkapoika Brogin mukaan tai sitten ton Noan, niin niiden kanssa saattaisi tulla futista feed, niin kuin ne, niin video. Ja nytten myöskin futisvideoista mä koitan saada niistä laadukkaampia. Eli nyt mä oon ollut vetelemässä ehkä jokaiseen videoon semmoset noin 30-1,5 tuntia. 30-1,5 tuntia. Niin nyt mä olisin vaikka vetelemässä siellä oikeasti 2 tuntia, että sais sitten hyvää materiaalia ja niitä hyviä vetoja tulisi enemmän. Ja kun mulla on semmonen juttu, että nyt kun mennään futikseen, niin vedot, niin mulla saattaa niinku vaikka 1/10 lähtee hyvin. Ja sitten ne muut, niin mä saatan laittaa nekin myös videoon, vaikka ne olisi lähtenyt hyvin, että mä saisin vähän niinku pituutta siihen videoon, koska jos mä laittaisin vaan hyvät, niin sitten videosta saattaisi tulla vaikka minuutin mittaisia. Mutta nyt jos mä vaikka menen 8 tunniksi kuvaamaan, niin sitten mulla saattaisi olla vaikka 5 minuutiksi hyviä vetoja, jos niitä vaan sen verran tulisi, että ja tota noin, niin näin. Mutta tosiaankin talvella tulee lätkävideot tosi paljon, ja varmaan myös pari ulkolätkävideoa, semmoista ihan vaan perusvetelyä, semmoista mitä mä ennenkin on tehnyt. Niin semmoista rupeaa tulee. Eli tänä talvena mä yritän enemmän panostaa lätkään, niin kuin lätkävideoihin, en pelkästään lätkäjuttuihin. Mutta tietenkin tulee myös muitakin videoita, eli ihan näitä perusvideoita, mitä mulla nyt on. Habanero Crossbar Challenge. Okei, Habanero Challenge ei mulla enää koskaan tule, mutta kaikkia tämmösiä, mitä mä perusteen, jotain vlogeja, pilapuheluita ja tämmösiä, niin kyllä niitä tulee, mutta pääosin tää olisi niin kuin lätkäkanava. Ja mikä on muuten teidän mielipide tosta banneristä, koska mun mielestä toi on aika siisti, että mä oon tossa, laiturilla ja sit siellä takana on niin kuin New Yorkia. Vai onks toi? Kyllä toi on New Yorki. Ja sit siinä lukee Bessier ja näin. Tuolla tietokoneella toi banner ei ole niin hieno, koska mä en saanut jotenkin sitä
oli vaikea saada se kuva, se New York-kuva sille, että se olisi ollut tuon koko alueella, mutta en tiedä kiinnostaako ketään oikeastaan teistä. Ja profiilikuvaa mä en tuu vaihtaa, koska se on ollut aina sama ja mun mielestä se on ollut hyvä. Ja siitä on niinku tunnistanut mun kanavan, jos mä oon vaikka kommentoinut jonkun videon, niin siitä on niinku tunnistanut, että okei, tää on Pessi JR. Ja on muuten hauska kokeilla tälleen, että ei editoi yhtään, koska useesti, tosi useesti mulla käy niin, että mä sanon jotain väärin ja silloin mä editoin se aina pois. Ja sitten kun mä puhun vielä niin kuin nopeammalla temmolla yleensä silleen what up täällä Pessi JR, niin silloin pitää vielä enemmän editoa sitä pois. Mutta nyt mä koitan niin kuin keskittyä oikeasti, että mihin mä puhun tai mitä mä puhun, niin ei niistä tarvitse leikellä. Ja nyt kun mä oon kuvannut tätä 10 minuuttia 50 sekkaa, niin ei tää taas tuntunut silleen pahalta. Onko teidän mielestä tullut jotain vääriä sanoja vaikka tälle. Mutta tosiaankin nyt kun mä oon lähdössä noin puolen tunnin päästä kuvailemaan ton Tikstun kanssa video, niin jos tää video nyt, jos mä saan nyt tän videon tänään ulos, niin kannattaa käydä Instagramissa, mun Instagram on pienellä PessiJR, niin kannattaa käydä Instagramissa heittää, olisiko se uusin, kyllä se on uusin kuva. Se on semmonen kuva, missä mä oon silleen jotenkin, näytän sormella jotain ja sit mä oon tossa meressä, mikä se on, juusto meressä, se on joku vanha kuva, mutta kuitenkin, niin kunhan tiedätte mikä kuva se on, niin siihen voitte käydä heittää sinä sanot, me teemme haasteita. Eli me tehdään Tikstun kanssa sitten haasteita kahdestaan ja katsotaan mitä siitä tulee. Ja meillä ei ole mikään super paljon budjettia, että aika moni on laittanut, että menkää vaikka mäkkäriin, niin mäkkäri on semmi kaukana, että ei ehkä semmoisia, että semmoisia, mitä voi tehdä kotona helposti, niin mieluisesti semmoisia. Ja ei mulla silleen hirveästi oikein muuta. Muuten mä oon vieläkin unohtanut laittaa tuohon setup-videoon ne tämän koneen speksit. Jos te nyt kun te katsotte tätä videoa ja haluatte tietää, mitkä ne on mun koneen speksit on, niin nyt ne on siellä näkyvissä. Mä käyn pistään heti tämän videon jälkeen, kun mä oon kuvannut tämän. Eli oikeastaan nyt. Toivottavasti tykkäsit tämmöstä selitysvideosta, mitä ei ollut editoitu oikeastaan ollenkaan. Ja hei, vielä pitää sanoa, että Instagramissa mä teen nyt vielä enemmän live-videoita, kun tulee vaan joka viikko video. Eli silloin kun mä teen sen niin kuin vaikka yhden tai kahden päivän lepopäivän, niin silloin mä vaikka teen IG-liveä, koska jotenkin pitää kuitenkin koko ajan tätä hommaa tehdä. Mutta ei mulla mun mielestä uutta. Uutta kuin muuta. Mitä te muuten tykkäätte näistä uusista lampuista? Oliko mukavan näköistä video? Mutta ei mulla muuta. Toivottavasti tykkäsit videosta ja moi moi!